Suomessa on hyvin todennäköisesti todettu ensimmäinen apinarokkotartunta. Helsingin ja Uudenmaan sairaanhoitopiirin mukaan mahdollinen tartunta on todettu Euroopassa matkustaneella miehellä tänään. Meillä on nyt puhelimessa HUSin infektiotautien ylilääkäri Asko Järvinen. Asko, mikä viittaa siihen, että kyseessä tosiaan olisi apinarokko? No tästä ihmisen tämmöistä rakkulaeritteestä on todettu tämmöisen orthopox-ryhmään kuuluva virus, eli hänellä on virus, joka kuuluu samaan ryhmään kuin tämä apinarokkovirus on, ja muut virukset, ainakin tavanomaisemmat, niin on poissuljettu. Eli pitäisin hyvin todennäköisenä, että tämä varmistuu apinarokoksi. Ja milloin tämä voidaan 100-prosenttisesti varmistaa? Todennäköisimmin tämän loppuviikon aikana saadaan tämä virus sekvensoitua, eli viruksen perimä määritetty, ja sitten voidaan olla varmoja siitä, minkä ryhmän virus on kyseessä. No onko tämä potilas tällä hetkellä esimerkiksi eristetty? No, potilas on kotona niin, että hänellä ei ole kontakteja muihin uusiin ihmisiin, että hän on kotihoidossa, hän on hyväkuntoinen. Emmekä pidä taudin leviämisten riskiä tällä hetkellä olemassa muihin ihmisiin. Eli hänellä on ihan muutama kontakti täällä Suomessa, jotka on informoitu, ja heilläkin taudin syntymisen todennäköisyyttä pidän hyvin pienenä. No onko tämä potilas määrätty karanteeniin tai nämä henkilöt, jotka ovat altistuneet tälle potilaalle? Nämä henkilöt on saaneet ohjeet, että he välttää, tämä henkilö, joka on nyt sairastunut, niin ei ole muihin yhteydessä, ja hän on saanut sitä ohjeet, ja nämä muut henkilöt ovat välttävät muita turhia kontakteja. Mikäli he saavat oireita, niin heidät on ohjeistettu ottamaan yhteyttä infektiolääkäriin ja selvitetään siinä systeemissä tämä tilanne. Eli toimitaan, kuten Euroopan tautivirasto on meitä ohjeistanut. Eli ei tällaista, niin kuin koronan aikana nähtiin, että määrätään ihminen karanteeniin tai jopa altistuneet? No tämmöiseen ei ole katsottu tässä tilanteessa olevan tarvetta, eli taudin leviämisen riski kyetään estämään ja välttämään nyt näillä annetuilla ohjeilla. No miten tämä potilas voi tällä hetkellä, jolla on nyt todennäköisesti apinarokko? Käsitykseni mukaan potilas voi hyvin ja on toipumassa ja on tällä hetkellä hyvin vähän hoideena. Miten tällaista apinarokkoa ylipäätään hoidetaan? No meillähän ei ole siihen niin kuin spesifistä hoitoa, eli selvää lääkettä, joka siihen toimisi. Joitakin kehitteillä olevia lääkkeitä on ollut, mutta niitä ei ole meillä saatavilla. Rokotteitakaan täällä ei nyt ole tällä hetkellä ainakaan saatavilla, eikä katsottu aiheelliseksi antaa. Että kyllä kyse on ihan hyvästä yleishoidosta ja sitten mahdollisten jälkitautien hoitamisesta, jos sellaisia syntyisi. Miten vaarallisesta taudista on kyse? Tämä on isorokon sukulaisvirus, että siinä mielessä tietysti herättää niin kuin ajatukset kohtalaisen niin kuin vaikeasta taudista, mutta useimmat on olleet sangen kohtalaisen lieväoireisia, eli se on tämmöinen vesirokon tyyppinen rakkulatauti, johon liittyy myös yleisoireita, kuten kuumetta, joka yleensä menee ohitse valtaosalla sitten hyvin itsekseen, ja länsimaissa kyetään nämä jälkitaudit hoitamaan. Merkittävää laajaa leviämisen riskiä en näkisi tällä taudilla, mihin oikeastaan viittaa sekin, että ne tiedot, mitä nyt tällä hetkellä meillä on, niin tauti on levinnyt lähinnä lähikontaktissa, ja suurimmalla osalla on ollut vielä seksikontakti, jolloin kontakti on ollut sangen läheinen. Eli tämmöiselle tavalliselle ihmiselle tai yleiselle väestölle kohdistuvaa uhkaa en tästä taudista näkisi syntyvän. Entä sitten riskiryhmät? Koronan kanssa puhuttiin näistä riskiryhmistä, että silloin se oli vaarallisempi riskiryhmille. Miten tämän apinarokkotaudin kanssa? Vähän huonosti meistä tiedetään, mutta selvää varmaan on, että tämän tyyppiset virustaudit voi olla riskaabeleja ihmisille, joilla on oman immunipuolustuksen kanssa ongelmia. Eli on sellainen tauti, joko tauti, joka aiheuttaa immunipuolustuksessa heikkoutta tai sitten lääkehoito, joka heikentää omaa immunipuolustusta. Mutta heilläkin se tartunnan saamisen riski on hyvin pieni, koska tämä vaatii niin läheisen kontaktin pääosin, eli en näkisi heilläkään suurta riskiä. Entä millaiset ovat nämä apinarokon ensioireet ja miten tulisi toimia, jos epäilee tällaista tartuntaa?
No ensioireet on tyypillisesti tämmöiset ihan niin kuin vähän epämääräisemmän kuumetaudin oireet, voi olla jotain hengitystieoireitakin ja sitten ilmaantuu ihottumaa, joihin tulee rakkuloita tyypillisimmin ensivaiheessa sinne kasvojen alueelle ja jos leviäminen on sattunut seksiteitse, niin se voi olla myös genitaaliherpestä muistuttavia rakkuloita, mitä ilmeisimmin. Ja se, että tämä epäily syntyisi, niin täytyisi olla ollut kontakti tiedossa olevaan tai epäiltyyn apinarokkotapaukseen. Ja jos tämmöinen, nämä kaikki yhdistyy, niin silloin varmaan kannattaa olla ensin puhelimitse yhteydessä terveydenhuoltoon, jolloin tilannetta arvioidaan ja pohditaan, että onko näytteenottoon syytä lähteä ja miten toimitaan. Mutta että tällä hetkellähän tämä on pääosin miesten välisessä seksissä levinnyt, että tämä on varmaan se merkittävin tämän hetken riskitieto, jonka perusteella tautia osataan ja tulisi epäillä. Eli et näe, että tässä on tällainen koronan kaltainen vitsaus edessä? No ei tällä hetkellä mikään ainakaan siihen viittaa, eikä tämä virus, joka on ollut pitkään Afrikassa luonnossa ja aina satunnaisesti ihmisiin tarttunut, niin ei ole kyennyt leviämään laajan. Eikä tässäkään oikeastaan ole sellaisesta mun mielestäni selvästi viitettä, vaan kyse nyt lähinnä on todennäköisemmin useammasta hieman epäonnisen sattuman tapahtumisesta. Eli ihminen, joka on taudin sattunut Afrikassa saamaan, mikä tiedetäänkin, ja sitten hän on onnistunut sen levittämään useammalle muulle, jotka sitten ovat ilmeisesti olleet sillä tavalla aktiivisia, että ovat tautia edelleen levittäneet. Eli tässä on tämmöinen poikkeuksellisen laaja tartuntaketju lähtenyt ehkä poikkeuksellisella tavalla syntymään, mutta se, että se uhkaisi yleisesti väestöä, niin sitä riskiä en pidä todennäköisenä. No, koronasta kansa oppi sen, että virus muuntautuu ja muuttuu. Mites tämän viruksen kanssa, voiko se muuntautua ja ollakin yhtäkkiä herkemmin tarttuvampi? Mä en osaa apinarokkoviruksen muuntautumiskykyä itse kovin tarkkaan arvioida, mutta alustavat tiedothan viittasi siitä, että tämä virus ei olisi muuntautunut, eli silloin kyse nimenomaan olisi tämmöisestä useamman sattuman kautta syntyneestä mahdollisuudesta viruksella levitä eteenpäin, eikä siitä, että virus olisi muuttunut tartuttavammaksi. Tämä on tämän hetken käsitys asiasta. Asko Järvinen, kiitos haastattelusta. MTV Uutiset Live palaa kohta uusin aiheen nyt hetkeksi näkemiin.